Morjesta morjesta ja tervetuloa taas tänne Jousiammunta-kanavalle. Tänään teidän kaikkien rakastama ja tai vihaama kiintiöjuntti haluaisi vähän tuplaespresson voimalla ja internetin välityksellä keskustella lehmistä. Kyllä, lehmistä. Elikkä Iltalehden sivuilla luin tänään uutisen, jossa ilmoitetaan, että täällä Laukaa-Konnevesi-kuntayhtymän alueella olisi vapaana 40 naudan joukkio, lauma, ja nyt on semmoinen tilanne, että niitä ei ole saatu millään tavalla aisoihin eikä palaamaan takaisin sinne aitaukseensa, laidunmaallensa, niin ne pitää niinku lopettaa, koska niistä on vaaraa ihmisille, ne kulkee teiden ylite ja asutuksien lähellä ja metässä aiheuttaa vaaraa marjanpoimijoille ja varsinkin jos on lapsia marjanpoimijoilla mukana, niin myöskin niille. Ja se miksi mä haluaisin tehdä tämän videon, niin on tämä Iltalehden uutisoinnin kommenttiosio. Ensinnäkin niin totta kai, koska se on Iltalehden uutinen, niin se on raflaava se otsikko. Siis niin kun ihmiset on aivan apeshit crazynä nyt siitä, että kun se otsikko on aivan niin kun uskomattoman raflaava. Ja totta kai se on. Ei se ole mediaseksikästä, jos ilmoitetaan, että 40 kappaletta teuraskarjaa kulkee vapaana Keski-Suomessa. So? Ketä sellainen kiinnostaa, niin ei ketään. Elikkä siis se on raflaava. Siis se on yritys, joka tekee tuottoa klikeille, niitä klikkejä saa sitten raflaavilla otsikoilla. Ja mitä enemmän klikkejä, sen enemmän mainoksia. Sillä tavalla tulee rahaa firmaa. Elikkä nyt on tämä asia käsitelty ja tämä kommenttiosio on aivan mahtava, koska täällä on liitetty poliittisia agendoja tähän ja ollaan yritetty nukuttaa ja hiijapilla nostaa autoa ja vaikka mitä ehdotettu täällä näin ja muuta. Tämä on aivan uskomaton, kuinka suomalainen ihmismieli on vieraantunut luonnosta ja nykyajan modernista realiteetista, niin kuin normaalista elämästä. Siis nämä lehmät painaa noin 1000, jos nämä on teuraskarjaa, niin nämä painaa mitä ilmeisimmin semmoinen 1000 kiloa kummallekin puolelle, plus miinus 200-300 kiloa niin kuin kappale, ja niitä on 40 tuolla niin kuin vapaana. 40. Eli meillä on mahdollisesti 40 000 kiloa raivuavaa lihaa tuolla pitkin mettiä pyörimässä, ja henkilökohtaisesti mie en välttämättä haluaisi edes autolla mennä lähelle siihen, ja tämä kommenttiosiointi, niin tämä on erittäin huvittavaa, koska siis täällähän hienoimmat kommentithan tulee täällä näiltä ihmisiltä, jotka on sitä mieltä, että niin kun pitäisi nukutusnuolilla, että niin kun muka kaikki tehty, koska viranomaiset on ilmoittanut Laukaan kunta ja viranomaiset on tehneet kaikkensa, että saadaan nämä lehmät takaisin tuonne aitaukseen. Ja mä uskon sen, että siinä vaiheessa, jos ne sanoo niin, niin kaikki on tehty. Mä oon ite maatilan poika ja asunut täällä maalla niin aika lailla koko ikäni ja työni puolesta niin kuin kulkenut ympäri Suomea niin kuin pohjoisesta etelään ja nähnyt vähän ihmismieliä ja mä ymmärrän sen, että niin kuin 40 eläimen tappaminen, niin kuin niinkin vaarattomalta näyttävä ja kuulostava eläimen kuin lehmän tappaminen, niin kuulostaa aika kauhealta, mutta se ei todellisuudessa sitä ole. Siis lehmäthän on lähtöisin luonnosta, ne on lähtöisin niin kuin villistä luonnosta ja ne on villejä luonteeltaankin ja ne villiintyy aika helposti tuolla metässä, että täällä on hyvin paljon ympäri Suomea niin vielä ihan tämmöisiä niin kuin mettälaitumia. Elikkä jotkut lehmät, niin ne laitetaan ihan tarkoituksella tuonne mettään laiduntamaan, koska se on huomattavasti helpompaa kuin pellolla laiduntaminen, koska pellot ei välttämättä kaikilla paikoilla ole ihan yhtä hyvässä kuosissa, mitä ne esimerkiksi tuolla rannikkoalueen seudulla on, missä niin kuin on reilusti ruohoa ja helppo saada kasvamaan ruokaa lehmille. Niin tämä mettälaiduntaminen perinteisenä tapana niin on ihan hyvä vaihtoehto ja se on ihan normaalia. Itse asiassa on olemassa semmoinen sanontakin, että kun nähdään pelto, jos on paljon kiviä ja siirtolohkareita pellolla, niin sanotaan yleensä, että miestä Jumala on vihannut tämän maan luodessaan niiden siirtolohkareiden takia. Ja sitä on hyvin hankala ylläpitää, kun siellä on lohkareita. Sä et saa sitä käännettyä, pöyhittyä, ilmattua sitä maata niin kuin ravinteikkaaksi ja hyväksi, koska niin se särkee sen auran, se ei ole niin helppoa. Ja tämä on tämmöistä spekulointia vaan, mutta niin kuin tämä idea tästä jutusta, että jos
nämä lehmät on lähtenyt niinku tuolta mettälaitumelta niinku omille teilleen, niin se on hyvin vaarallinen eläin, siis se on saaliseläin. Se pelkää hiirestä lähtien niinku ihan kaikkea mahdollista, ja se on erittäin vaarallinen ja iso eläin, ja niin nämä ihmiset, jotka on sitä mieltä, että pitäisi niinku nukutusnuolella nukuttaa lehmä. Herran jumala ihmiset, se painaa 1000 kiloa se lehmä, siis niinku Australiassa metsästetään niinku aseilla ja jousilla, niin kuin luotiaseilla ja jousilla, niin ihan niin kuin vesipiisoneita, puhveleita, mitä lieneekään. Ne on hirveän kokoisia eläimiä, ja mä oon nähnyt videoita niin kuin, ja kuullut tarinoita, että vaikka sä asut sydämeen sitä eläintä, niin se saattaa vielä 2 minuuttia juoksennella siinä niin kuin ympäriinsä. Nuoli tai luoti sydämessä. Siis se on aivan valtava se eläimen taistelutahto ja eloonjäämistahto, mikä sillä eläimellä on, ja henkilökohtaisesti minä en haluaisi ampua eläintä paukkuvalla aseella noin 20 metrin päästä, 30 metrin päästä, käytännössä kumitutilla, jossa on neula päässä, ja toivoa, että se sitten nukahtaa hyvinkin äkkiä. Varsinkin kun niitä on 40 siinä samassa laumassa, jotka puolustaa yleensä toisiaan tai vaukkoontuu ja lähtee minne tahansa. Ja siinä vaiheessa niin sitä ihminen on aika ahtaalla, jos tämmöinen eläinlauma niin kun lähteepi tulemaan kohti. Että se on ihan niin kuin pelkästään tuolla, jos otetaan esimerkkinä vaikka niin kuin villisika luonnossa, niin täyskasvuinen villisika uros, niin sillä on tarpeeksi voimaa, että se pystyy repimään ihmiseltä raajuja irti. Se on hyvin vaarallinen eläin. Ja siinä puhutaan niin kuin jostain ehkä niin kuin 200-300 kilon mötikästä, että miettikää sitten, kun se on 1000 kilon eläin, joka tulee sinun päälle, että niin kuin se tekee tosi pahaa jälkeä, kun niitä on 40. Ja nämä nukutusnuolet, niin näiden pallistinen lentorata ei ole niin kuin läheskään samanlainen kuin luodilla, koska ne painaa huomattavasti enemmän, ja niissä on nestettä sisällä, ja se tekee niistä aika epävakaita niistä lentoradoista, niin niillä on hyvin, hyvin hankala osua niillä yhtään mihinkään, ja yleensä myöskin nämä nukutusaseet, niin ne toimii ilmalla, jotenka niin kuin se on silleenkin vähän hankalaa. Sä et yleensä pysty laukaisemaan kuin sen yhden kerran sen aseen sinä aikana, kun sitä eläintä nukutetaan, ja sen takia kun verrataan, että Afrikassakin nämä nukutetaan ja viedään takaisin sinne oikealle paikalle, niin niitä on yleensä 1-3 niitä eläintä, mutta käytännössä, jos tai teoriassa, jos siellä haluaisit nukuttaa kaikki nämä lehmät, niin sulla pitäisi olla vähintään yksi ase per lehmä, eli 40 nukutusasetta ja nukutusnuolta, ja sulla pitäisi olla niin kuin 100% varmuus, että joka ikinen nuoli osuu. Koska tämmöinen nukutusase, niin se paine ilma ei hirveästi riitä, se laskee se kantama ja tarkkuus joka kerta, kun sillä ammutaan. Se ei ole kovin hyvä tämmöiseen niin kuin laumaharventamiseen tai lauman poistamiseen, joten se on aika huvittavaa, että niin kuin tämmöistä ylipäätänsä ehdotellaan. Saatika sitten sitä, että niin kuin hiiapilla, eli tämmöisellä kuorma-autolla, jossa on moottorikäyttöinen hydraulinen nosturi, että nostettaisiin kouralla sitten näitä lehmiä sinne henkilö kuljetuspuolelle kautta tavaran kuljetuspuolelle, ja niin ajettaisiin takaisin. Tämä on aivan absurdi ajatus, siis niin kuin hey, come on, siis ei näin ei tule ikinä tapahtumaan. Ja muuten nyt siis tämä on ihan täysin minun omaa mielipidettä tästä asiasta, tämä ei millään tavalla pohjaudu niin kuin mihinkään muuhun kuin omiin mielipiteisiin, ja toista mieltäkin saa olla, mutta niin mä suosittelen, että siinä vaiheessa, kun on kokemusta tämmöistä eläimen kanssa toimimisesta ja niille lähellä oleskelusta, niin sitä yleensä ihminen niin kuin ymmärtää sen, että mitenkä ne hommat tuolla luonnossa toimii. Ja ne ei toimi ihan niin kuin Disney-elokuvissa, niin kuin tässä kommenttiosiolla muun muassa ilmoitetaan, että kannattaisiko sieltä pilvilinnoista laskeutua, ehkä hieman loukkaavaa ja rouheita kielenkäyttöä tuommoinen, en oikein hirveästi hyväksy sitä, mutta niin kuin esimerkkinä hyvä, että niin kuin se käsitys, konsepti tämmöisten eläinlaumujen hallinnasta niin on täysin hakuteilla suomalaisilla normaalilla tavan kansan kulkijalla niin kuin aivan täysin. Ja sitten täällä on ehkä hienointa on se, että niin kuin on perussuomalaisetkin onnistuttu liittämään tähän ongelmaan. Mä en ymmärrä, että millä ideologialla ja järkeilyllä saadaan poliittinen ryhmittymä liitettyä siihen, että luonnosta peräisin olevat eläimet on villiintynyt ja palannut takaisin sinne luontoon sieltä omista laidunalueistaan ja aiheuttaa nyt vaaraa sitten ihmisille, niin beats me, en tiedä, että niin kuin
kuinka tämä on edes mahdollista, mutta tämmöistäkin täällä on. Ja tämä on hienoin kommentti, tämä kyllä pitää sanoa, niin nimimerkki iso laiskalle, laukaassa, ei laukaalla, koska sillä on erittäin suuri merkitys, että oletko kusessa vai kusella. Tämä on hieno, mä tykkään tästä. Propsit sulle. Tämä on hyvin mielenkiintoinen siis nähdä tämmöistä, varsinkin niin kuin se, että ihmiset, jotka ei niin kuin asu täällä ja ihmiset, jotka asuisikin täällä, jotka ei kuule hirveästi luonnossa, niin ne ei oikein ymmärrä tätä, että tänään minä olin tuolla jousiampumaradalla ja siellä tosiaan oli suunnistusrasti siinä jousiampumaradan vieressä, joten minä jouduin vähän lopettamaan se homman, koska se alkoi menemään aika vaarallisen oloseksi se tauluammunta siinä, vaikka se ampumaradaksi on merkittykin, niin ajattelin, että no ei nyt pilata muiden kisoja ja jää tähän, vaan lähdetään nyt pois siitä, että niin kuin ei aiheuteta enempää vaaraa, mutta sitten sen jälkeen, kun tämä tapahtuma oli ohi, niin siihen tuli eräs ilmeisesti oletan tapahtuman järjestäjistä hakemaan tätä rastia sieltä, ja hänen kanssa vähän keskusteltiin näistä kaikista asioista siinä tälleen small talkina, ja hänkin ilmoitti siinä huolensa, että nyt kun on kaikki metästyskaudet ja tämmöiset, niin hänkin kun liikkuu luonnossa paljon, niin häntä hieman pelottaa, että niin kuin ammutaanko niin kuin hänet siellä eläimenä, ja niin se niin kuin vähän herätti meikäläisessäkin ajatuksia, että jos ihmiset niin kuin se on ihan luonnollinen pelko, kyllä niin kuin hirvimetästysaikaan niin en miekään tunne mettäämme, että niin kuin se on semmoinen seurue, että siellä minun henkilökohtainen selviytymisvaisto herää suuresti niin kaikkien näiden uutisten ja tarinoiden jälkeen, mitä on lukenut ja nähnyt ja kuullut, kun hirviseuran ihmiset on vähän käynyt metällä, niin olen pysytellyt poissa luotien lentoradalta sen ajan, niin että jos ihmiset tosiaan pelkääpi ihan tämmöisiä niin kuin normaaleja niin kuin metsästystilanteita, jossa niin kuin, tämmöinen normaali ihminen metsästää tuolla metsässä, että niin kuin voiko häneen osua, niin onhan näitä käynyt, mutta sitten niin kuin tämä, että ihmiset ei pelkää niin kuin näitä eläimiä, niin siinä niinku tuli justiinsa niinku tämmöinen näin, että ihmiset tuntuupi pelkäävä enemmän toisia ihmisiä kuin eläimiä, ja se johtuu siitä, että kun suuri osa ihmisistä on enimmäkseen eläimien, ihmisten kanssa tekemisissä, että he ei ole niinku eläinten kanssa tekemisissä, heillä on tuttua se, että ihmiset on niinku vaarallisia toisilleen tietyissä tilanteissa ja niinku tahalla ja vahingossa, mutta niinku kun eläimien kanssa ei ole semmoisia niinku, semmoista kosketuspintaa, mitä kautta voitaisiin kehittää sellaisia niin kuin mielipiteitä ja kokemuksia siitä, että kuinka eläimet tuolla käyttäytyy, niin henkilökohtaisesti niin kuin kun liikun tuolla metällä, niin enemmän oikeastaan pelkään sitä niin, että niin kuin siellä on vasa ja hirvi, ja sitten tämä hirvi emo niin kuin jostain kumman syystä sitten kävisi kimppuun ja tappaisi minut. Me ollaan yhdelle kaverillekin itse asiassa käynyt tällä tavalla, että hän oli metässä marjastamassa koiran kanssa, ja niin eräs hirvi sitten pomppasi siihen eteen, ja kaveri kertoi minulle, että hänellä kävi mielessä, että nytkö tämä loppu, tämä maallinen vaellus tähän näin, mutta hän koirassa onneksi pelasti tilanteen ja ajoi hirven pois, mikä on todella hieno juttu, koska hirvet on myös monesti tappanut Suomessa, niin yksi yleisimmistä syistä niin metästyskoirien niin kuolemalle on se, että hirvi talloo jonnekin ojaa, mihin se koira kompastuu tai jää jummiin, niin se talloo sen koiran sinne, niin tämmöinen, ja se kertoo ihmismielestä aika paljon, se kertoo juurikin tästä, että niin kuin me ollaan erkaannuttu vähän liikaa tältä luonnosta, ja tämä kommenttiosio on niin kuin täysi kulminoitumispiste sille, että niin kuin mitä kaikkea tässä nykyajan niin kuin luonnon niin kuin eläin- ja kasvispopulaation hallinnassa niin kuin on vialla, että kun ei niin kuin ymmärretä sitä, että jos siellä luonnossa on niin kuin jotain vaarallista sinne kuulumatonta, ja niin kun se on lähellä ihmisten asuinaluetta, niin se asia pitää hoitaa, ja niin kun siinä ei enää auta niin kun nukuttelut eikä tämmöiset hirveät operaatiot, että se pitää hoitaa mahdollisimman nopeasti, että tässäkin niin kun ampumallakin niin tässä menee viikkoja tässä urakassa, koska vaikka nämä on nyt ilmeisesti tullaan julistamaan niin kuin lopetettaviksi, hävitettäviksi, niin siinä tulee kumminkin eläinsuojelulaki vastaan sillä tavalla, että laumaanhan ei saa eläintä ampua. Eli jos on niin kuin useampi eläin ja niin sä tähtäät sieltä yhtä eläintä, niin jos sen yhden eläimen, jota oot kaatamassa, niin takana on muita eläimiä, niin sä et saisi ampua sinne. Se ei ole eettinen kaato, eli niin kuin sä saatat vahingoittaa siellä takana olevia eläimiä, ja ne jää sitten kitumaan siihen, ja tässä tulee sitten eläinsuojelulaki ja metästyslaki vähän vastaan. Ja niin se on hyvin hankalaa,
koska ne pitää yrittää erotella sieltä laumasta ja yksi kerrallaan sitten saada alas sieltä, että se ei ole semmoista todellakaan, että niin saarretaan ne yhteen paikkaan ja sitten niin annetaan vaan lippaallisen mennä, vaikka se varmasti aika rouhian näköistä meininkiä semmoinen olisikin, niin ei, se ei ole realistista, että kyllä siinä metästämisessäkin niin pitää eettisyys olla ja ei myö niitä eläimiä niin kuin kiduteta siellä tahallaan, että niin kuin me tehdään sitä niin kuin sen ruoan ja kokemuksen takia ja niin se on harrastus meille ja me rakastetaan sitä harrastusta ja näitä virka-apupyyntöjä nyt välillä tulee ja sitten näistä nyt jotkut pahoittaa tälleen mielensä, mutta siis teidän pitäisi vaan ymmärtää, että niin kuin se on pakollinen paha. Esimerkiksi niin tuolta Venäjän puolelta tulee tänne Suomeen niin paljon villisikoja, että niitä pitäisi oikeasti ruveta jo pikkuhiljaa tuhoamaan, koska ympäri maailmaa niin villisika on tämmöisen normaalin peuran kanssa niin ehkä yksi semmoisia vaarallisimpia niin kuin vieraslajeja ja tuhoeläinlajeja, koska ne lisääntyy tosi nopeasti ja sitten niillä on semmoinen paha tapa, että niin kuin ne levittäytyy tosi pitkälle, ne ei ole ehkä ihan niin nirsoja sen elialueensa kanssa. Ja sitten villisika on varsinkin semmoinen, että kun se on vielä ihmisellekin vaarallinen, niin se aiheuttaa vielä semmoista pientä ongelmaa sitä kautta, että esimerkkinä niin kuin tämmöinen, että mistä muuten varmaan voisi tehdä toisenkin videon tämmöisen samantyyppisen jaarittelu-video, että aikoinaan kun trofiimetsästys oli ja kukoisti tuolla Afrikassa, niin sitten ihmiset pahoitti siitä mielessä, kun siellä käytiin ampumassa niin leijonia ja elefantteja ja muita ja sitten vietiin vaan sarvet tai jotain kotia, että se on väärin ja muuta. Ja eihän se mitenkään eettistä silleen olekaan. Toki ne eläinten ruhot menee ruuaksi paikallisille kylille, mutta niin kuin tämä, että sitten kun nämä kiellettiin näiden mielensä pahoittajien takia, niin siinä tuli vähän semmoinen ongelma, että kun se oli miljoonien, kymmenien miljoonien arvosta yritystoimintaa, niin nämä yritykset, totta kai kun siellä on elefantteja ja leijonia, joille Afrikan valtio myöntää kaatolupia, niin nämä yritykset ne tekee rahaa sille ja salametsästys on siellä tosi iso ongelma. Ja sitten tämä salametsästys, niin sitä rajoitettiin sillä, että nämä yhtiöt totta kai en halua, että ne niiden rahasammut, eli ne eläimet häviää sieltä, niin ne alkoi sitten palkkaamaan sinne paramilitiaa, eli puolisotilaallisia joukkoja ja turvallisuusyrityksiä, jotka sitten suojeli ja niin kuin poisti näitä salametsästäjiä sieltä paikan päältä. Ja se eläinkanta itse asiassa niin kuin sitä suojeltiin siinä enemmän, mitä metästettiin siinä. Niin kuin, jos puhutaan muutamasta kymmenestä tai sadasta kappaleesta vuodessa, niin jos semmoinen muuttuu, niin kuin, oliko se, että niin kuin 5000 elefanttia vuodessa tai jotain, pitää seuraavassa videossa tähän vähän keskittyä paremmin, niin taisi olla, että 5000 elefanttia vuodessa tapetaan salametsästyksen takia, niin siinä on vähän kanssa tämä, että se on pienempi paha. Mutta ei enempää siitä. Nämä lehmät täällä, niin se, niin kuin eräs kaverinikin tässä ihmetteli, että niin kuin se mikä minulla, mikä suurin kysymys on pään sisällä, niin on se, että kuinka ihmeessä meillä on ollut 40 oletan teuraskarjaa, nautaa, tuolla pitkin poikin mettää pyörimässä jo vuoden verran omilla teillään, eli ei sillä mettälaidun alueella, ei sillä maatilanlaidun alueella, vaan ympäri mettiä, asutusalueella. Kuinka voi olla, että 40 000 kiloa lihaa liikkuu tuolla noin, ja minä itsekin kuulen tästä näin niin kuin paikallisena ihan vasta tälleen niin kuin nytten. Kuinka on mahdollista? Mä en ymmärrä tätä näin. Siis niin kuin kai tästä nyt joku olisi jotain huomannut jo puskaradiossa tai jossain jodelissa huuellut, että mitäs tämä tämmöinen oikein on. Siis tämä on aivan uskomaton tilanne, että tämmöistä pääsee nykypäivänä vielä niin kuin sosiaalisen verkoston maailmassa tapahtumaan, missä niin kuin naapuriannen vinoon parkkeeraaminen niin on jokaisen taloyhtiön asukkaan tiedossa, niin 3 minuuttia ennen kuin Anne saapuu ylipäätänsä edes parkkipaikalle, että niin kuin, mitenkä ihmeessä tämä on niin kuin mahdollista, että sitten tämmöistä asiaa niin kuin ei saada niin millään tavalla tietoon. Ja toki voi olla, että ne on ollut siellä mettälaitumella ja ne on sitten vaan pikkuhiljaa sieltä hävinnyt sieltä mettälaitumelta niin kuin naapurimettiä ja sitten valtion mettiin pyörimään ja näin. Pahoittelen tosiaan, yritän käsitellä tätä ääntä vähän, mikillä nyt nauhoitetaan, toivottavasti taas toimii, niin tuo tietokone huutaa kuin pieni Hooverin pölyimuri tuossa noin, että niin kun se mainos menee, että nothing sucks like Electrolux, niin samaa voisi sanoa vähän tuosta, että tuo huutaa kuin hyena tuolla taustalla, mutta toivottavasti saadaan tuo vinkuminen pois tuosta. Niin tämä nyt alkaa mennä vähän pitkäksi tämä video, mutta niin
Minun mielestä on aika huvittavaa justiinsa, että niin kuin, tulee tämmöisiä uutisointeja ja sitten tämä kommenttiosio yleensä sitten niin kuin, kertoo aika paljon siitä, että niin kuin, minkälainen katsomus niin kuin, ihmisillä on näihin hommiin. Ja itsekin niin kuin, maatilapoikana niin, mä tiedän, että lehmä, niin vaikka se olisi siellä aitauksessa ja se olisi vaikka maitotilalehmä, siinäkin on semmoinen pieni ero, että niin kuin, maitotilalehmä ja teuraslehmä, niin maitotilalehmä on huomattavasti säysiämpi sen takia, että kun siellä on erään kerran olin lomittamassa esimerkiksi tuolla pohjoisessa ja siellä oli teuraskarjatilaa ja niin tämä teuraskarjatila, niin mä vaan lomitin siellä, niin hoisin niin sanotut lehmän tarpeet sinne kanaaliin ja pesin karsinat ja ruokin ja ravitsin ja laitoin heinät ja muut sinne ja maalasin sitten sitä tallia vähän siinä sitten, kun oli ne hommat tehty, niin erään kerran teurasauto tuli sitten hakemaan näitä eläimiä sieltä ja sitten niin kaikki lehmät, aivan kaikki sonnit ja lehmät, aivan kaikki niin kuin vauhkoontui aivan täysin. Ja mä sitten kysyin siltä omistajalta, että minkä takia ne yhtäkkiä sekoisi, vaikka ne ei tehnyt mitään muuta kuin kuuli sen rekka-auto äänen sinne. Ja kyseisellä tilalla niin oli vielä rekka-autoja ihan omastakin takkaa pihassa, että kuinka ne tietää, että niin kuin, mitä siinä tapahtuu. Niin hän sanoi, että joo, että nämä tunnistaa sen äänen, että yleensä kun tämä ääni kuuluu, niin osa meistä lähtee näistä lehmistä pois ja sitten niin ne tietää sen, että nyt on jotain vialla ja sitten alkaa hepuloimaan, niin jos taas kyse on sitten maitotilan lehmistä, niin tätä ongelmaa ei yleensä ole sen takia, koska niin kun ne on suhteellisen staattisessa normaalissa olotilassa siellä ja ne ei hirveästi niin kun ressaannu mistään tämmöisistä äänistä, mutta niin kun mä oletan, että kun siellä on siitossonneja ja nautaa ja muuta noin iso joukko, että kyseessä voisi olla jonkunnäköinen teuraskarjalauma ja yleensä tämä teuraskarja sitten on vähän säikympää ja vaarallisempaa, mitä tämmöinen normaali maitotilallinen lehmä. Ja sekin on semmoinen asia, mikä niin kuin tekee siitä vielä vähän ongelmallisen, että niin kuin, sitten kun niitä aletaan ampumaan siellä nyt viikon verran, ja ne pitää jokainen suurin piirtein saada niin kuin yksittäin tulilinjalle sieltä pois sieltä laumasta, niin nämä loput, mitä siellä on, niin kuin mitkä jää aina seuraaville päiville sinne vielä, niin ne saattaa niin kuin vaeltaa hyvinkin pitkiä matkoja, ja niistä tulee entistä vaarallisempia, koska ne säikkyy sitä niin, että kun nyt kuuluu näitä ääniä, niin tapahtuu tällä tavalla ja tällä tavalla, ja ne on nämä pienet ihmiset tällainen tulikeppiänsä kanssa, jotka meitä tappaa pois, niin sen jälkeen ne alkaa olemaan sitten vihamielisiä myös marjastajia ja muitakin kohtaan niin kuin hyvin paljon enemmän. Niin tämmöinen kanssa on tämmöinen pieni pointti, minkä halusin tuoda tähän esille, että nämä ei aina ole ihan tämmöisiä niin kuin yksiselitteisiä nämä hommat. Mutta tämä video on niin pitkä jo nyt, että mä tajan jättää tämän tähän, että mä saan tämän joskus editoitua ja laitettuakin. Ja toivottavasti saadaan tämä mikrofoni ääni nyt toimimaan ja tuo Hooverin pölyimuri tuolla AMD:n prosessorilla varustettuna tuolla pöydän alla, niin toivottavasti se ei hirveästi kuulu tässä videolle, että saadaan editoitua se pois. Tämä nyt oli vähän tämmöinen spessujakso, mutta oli vaan pakko niin vähän kommentoida tästä. Ja nämä on tosiaan minun omia mielipiteitä ja mä haluan vaan näitä tehdä ihan sen takia, kun Minua huvittaa niin kuin suuresti välillä nämä uutisoinnit ja nämä ihmisten reaktiot, niin näihin on kiva laittaa vähän tämmöistä niin kuin mietintämyssyä päähän ja tehdä vähän videoita ja paneutua näihin, mutta tämmöinen video oli tällä kertaa ja itse asiassa tehdään seuraavaksi vaikka siitä salametsästyksestä ja sen haitoista ja hyödyistä video ja muutenkin tämmöisestä niin kuin suurpeto- ja suurriista kantojen ylläpitämisestä ja huolehtimisesta niin video, että mä ajattelin, että tämmösiä vois tehdä ihan jatkossakin, koska nämä on ihan mukavia tälleen. Pääsee vaan höpöttelemään teille ja työ saatte tykätä ja pahoitella mieltäne ihan niin paljon kuin haluatte siellä sitten. Mä en tosiaan, ei, siis niin kuin kaikki kommentit ja mielipiteet on ihan sallittuja, että saa olla eri mieltä ja saa olla samaa mieltä ja saa olla suuttunut ja saa olla iloinen, että joku on tätä mieltä, että ei ole niin väliä, että niin kuin, tämä on ihan niin kuin yritetään olla suhteellisen neutraalilla kannalla kumminkin nyt tämän keskustelun osalta, että saadaan monologin sijasta vähän niin kuin dialogia aikaiseksi sitten tähän näin. Ja kiitoksia taas, kun kahtoitte vaan tämän videon ja jaksoitte loppuun asti minun jaarutteluja taas, niin ei muuta kuin muistakaa kommentoida ja tykätä tai laittaa vähän ei-tykkäysnappia, painaa peukaloa ylös tai alaspäin ja sitten niin muistakaa tilata kanava ja nyt mä toistan jo itseäänikin tässä, ne jää levyy päälle, niin kaikkea tämmöistä. Kiitoksia vielä kerran, että video on nyt tässä ja seuraavaan kertaan. Se on moro!